Hyvää huomenta. Mä saavuin nyt hiljaiselle asutusalueelle, jonka asukkaat alkaa vasta herätä. Yhdessä talossa on Alina, joka syö ystäviensä kanssa aamupalaa, ja he luulee lähtevänsä vaellusretkelle. Alinan äiti on juonittelussa mukana, hän vie kohta tytöt autoon, ja sit me mennäänkin sinne yhtäkkiä ja tehdään heidän suunnitelmat uusiksi. Nyt lähtee, jos ei mennäkään retkelle vaan maatilalle. Mitä ihmettä? Mä olin toivonut tätä siihen ohjelmaan. Ja lähdette mukaan. Joo. Ulos autosta. Alina oli ihan mielettömän shokissa. Se sanoi, että tää tuntuu ihan unelta ja niin tää tuntuukin. Joten yllätys onnistui. Tämä näyttää hyviltä. Kiitos. Voitte istua siihen, olkaa hyvät. No, mikä fiilis? Sainko yllätettyä teidät? Todellakin, mä en ole yhtään arvata, että mä luulin siis, että me ollaan menossa johonkin kansallispuistoon jollekin vaellusretkelle. Nyt mennäänkin maatilalle. Mistä tää sun maatilahimo, Alina, oikein juontaa juurensa? Koska mä tykkään niin paljon eläimistä ja sitten kun meidän yhdellä sukulaisella maatilalla, kun me päästään käymässä siellä vain kerran vuodessa, niin sitten mä tykkään tosi paljon kaikista maatilaelämistä ja hoitaa niitä. VTV teki vähän taustatyötä ja valitsi Oonan ja Olivian tähän sun mukaan. Oliko se oikea valinta? Oli mun mielestä. Mun mielestä oli tosi hyvä valinta. Ei mun mielestä Oona ja Olivia ei kumpikaan niin kuin pelkää eläimiä. Ja yhteistyöllä ajetaan lehmät kuntoon. Ja hevoset opetetaan ratsastamaan ja mitä kaikkea. Mikä toi on? Se on meidän kärry. Meidän auto. Eikö sillä ihan hyvä mennä maatilalle? Toi ihan täydellinen. Eikö se mene ihan mutaan? Muut menee traktorilla, me limusiinilla. Niin se menee. Näin. Eiku kyytiin vaan. Kuka uskaltaa mennä ekana? Alina. Me oltiin tahkolla ja siellä oli kotieläinpuisto tai semmonen tahkofarmi. Me oltiin siellä aamuruokin ja se oltiin vaan me kaksi sit se tyyppi siinä, joka oli siellä työharjoittelussa. Niin sit me ruokittiin eläimiä ja hoidettiin ehkä vaan tilaa, että se oli jotain niin siistiä. Tänään on sit sitä koko päivänä. Niin. Ja ahas, moikka! Moi! Sä oot varmaan Kirsi. Joo, Ilonan Kirsi, moi. Moi. Kirsi. Moi. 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 Kirsi, moi. Tervetuloa tänne Ilolan maatilamatkailutilalle Metsäkansaan. Ja me ollaan odoteltukin teitä tässä vähän tulevaksi. Mut ei mitään, niin me päästään teidän tyttöjen kanssa jatkaan tonne noitten eläinten pariin. Mä lähden tekemään ruokaa teille ja niin ei muuta kuin oikein mukavaa ilosta päivää teille. Kiitos. Kiitos. Sitten valjetaan kätemme. Me tullaan teidän mukaan. Näin me mennään. Vaan turvallisempaa, jos ollaan tässä ulkopuolella. Sitten vaan voi antaa. Ajaa pois päin, mitä kohtaa.
Elina, Oona ja Olivia on rehkinyt koko päivän ja näkee, että ne tykkää eläimistä ja eläimet niistä. Nyt on kuitenkin viimeisen haasteen aika ja nähdään, että pärjääkö he todella eläinten kanssa. Ai ei ole mikään helppo homma. Eihän. No niin. Moi tytöt! Moi! Mikä meininki? Äärimmäisen hyvä meininki. Mulla olisi teille vielä viimeinen yllätys. Arvaatteko te, mitä se voisi olla? Ei yhtään. Se on Pony Agilityä. Hää? Oletteko te koskaan kuullut sellaisesta? Ei. En mäkään. Jos mennään ja katsotaan, mitä se oikein on. Joo. Todellakin. Tiedätte, hyvät arvon neidit. Eli sitten lähdetään Pony Agilityä touhumaan. Eli täällä on Nauriskydön hankityttöponi ja sitten on Zorbis ja Zorro. Ja heti sanotte, jos on joku asia tuntuu hankalalta, eli askelajiton käyntiravi. Ja eri näitä tehtäviä tehdään. Nyt alkaa olla päivä maatilalla pulkassa. Mikä fiilis? Tosi hyvä. Tosi hyvä. Hyvä. Olen sanaton. Mikä oli parasta? Poniratsastus. Ja se Pony Agility, se oli tosi kivaa. Hevosilla ratsastaminen. Mä en tiedä, ehkä se Pony Agility. Entäs mikä oli pelottavinta? No, tyhmä kysymys. Ne lehmät. Joo. Lehmät oli pelottavia. No täällä on aika rankka päivä. Oletteko te oppineet jotain eläimistä? Todellakin. Joo. Joo. No mitä te opitte? Mä opin niiden käyttäytymistä ja kaikkia eleitä ja sit miten niitä hoidetaan. Joo. Mä löysin myös itsestäni uusia puolia. No? No mä huomasin, että mä pystyn olemaan niinku tosi rauhallinen niinku monissa tilanteissa ja opin olemaan rohkeampi. No meinaatteko viettää enemmän aikaa maatilalla tämän jälkeen? Varmasti tulen käymään täällä vielä. Joo.